taloudellinen riippumattomuus, eli tilanne, jossa sun ei tarvitse tehdä töitä ollenkaan, vaan sulla on rahaa niin paljon säästössä ja sijoituksissa, että sä pystyt niillä kattamaan sun kaikki pakolliset menot kuukausittain ja mahdollisesti laittaa vielä lisää rahaa säästöön. Eli suuri osa meistä elää palkasta toiseen siitä asti, kun me valmistutaan koulusta ja mennään töihin. Siihen asti, kun päästään eläkkeelle. Myös valtaosalla aamut koostuu päivästä toiseen seuraavista. Aamulla herätään kellonsoittoon, tietää jo samalla sekuntilla, että kiire töihin. Nopeasti jotain syötävää, että jaksaa töissä lounaaseen asti. Tämän jälkeen pakolliset aamuaskareet, kuten hampaitten pesu, mahdollinen suihkussa käynti. Pukeudutaan ja ihan hirveitä kyytiä töihin. Päivästä toiseen monen kymmenen vuoden ajan. Tähän kiireeseen lisätään jossain vaiheessa 1,85 lasta sekä Labradorin noutu. Okei, toi äskeinen oli ihan pikkasen käristetty esimerkki. Kuinka mahtavaa, jos aamut oiskin sittenkin tämmösiä. Heräämisen jälkeen aamupala ja kahvi rauhassa, askareet rauhassa, ja tämän jälkeen voit tehdä ihan mitä itse haluat. Kehittää itseäsi jotenkin, ulkoilla niin paljon kuin haluat, lukee kirjaa, tai vaikka maata sohvalla koko päivän, katsoen Netflixiä. Jep, mun aamut näyttää äskeiseltä. Mutta ei tosiaankaan sen takia, että mä olisin taloudellisesti riippumaton, vaan siksi, koska mä oon opiskelija ja tällä hetkellä esimerkiksi koulut, kirjastot on kiinni. Mä en pääse minnekään. Ja mitä tää on tehnyt, niin tää on sekoittanut mun rytmiä aika pahasti. Taloudellinen riippumattomuus on kuitenkin se päämäärä, se tavoite, minkä takia mä sijoitan. Todellisuudessa mä en todennäköisesti ikinä tuu lopettamaan täysin työntekoa. Sen takia, koska työnteko kuitenkin rytmittää sitä arkea ja toisaalta myöskin esimerkiksi edellisessä työpaikassa mä todellakin pidin siitä työstä, mitä mä silloin tein. Mutta tuo ensimmäinen esimerkki on silti hälyttävä. Monissa tapauksissa ihmiset inhoo niiden työpaikkaa. Joka päivä ne herää töihin pelkästään sen takia, että ne saa seuraavassa kuussa palkkaa. Ne ei pidä niiden työstä ollenkaan. Raha on niiden ainut motivaattori. Toki löytyy ihmisiä myöskin, jotka rakastaa niiden työtään. Tai on esimerkiksi kutsumusammatissaan. Ja näissä tapauksissa sijoittaminen voi olla esimerkiksi sitä varten, että saataisiin ekstra tuloa joka kuukausi tai kerran vuodessa esimerkiksi osinkojen vuoksi. Passiivisia tuloja mä sain tämän vuoden maaliskuussa 5,37 kertaa enemmän kuin vuonna 2019 maaliskuussa, jolloin kokonaissummaksi muodostui huikeet 11,62 euroa. Eli vähän reilun lounaan verran. Ei kun tosta lähtee vielä verot pois, eli lounaistakin mä jouduin maksamaan jonkun verran itse. Mutta nyt niihin tämän vuoden passiivisiin tuloihin, eli mun kohdalla vielä osinkoihin ja yhtiöihin, jotka maksoi niitä. Listaan kaikki myös tuohon viereen, jossa näkyy myöskin, kuinka paljon kyseinen yhtiö maksoi per osake osinkoa viime kuussa. MORL maksoi $1.47. LMLP $4.41 ja AMSA $1.26 yhteensä. Triple Point Venture Growth Corporation makso $19.8 yhteensä, Realty Income Corporation $1.16. Apple Hospitality Ratesta $3.5 ja viime kuun isoimmat osingot tuli Washington Prime Groupista, jotka oli yhteensä €28.75. VPG puolitti ja neljännesvuosittaisen osingon verrattuna viime vuoteen. Makerik $6. Ja viimeisenä AGNC Investment Corporation maksoi $2.3 viime kuussa. Eli kun kaikki lasketaan yhteen,
niin yhteensä meikäläisen laskujen mukaan kaikesta tuli semmoinen summa kuin $69.55, joka tämänhetkisen dollari-euro-kurssin perusteella kääntyy about-arallaa $62. Tästä lähtee tietenkin verot, jotka on meikäläisen kohdalla 25.5%, koska tienaan alle sen 30,000 € vuodessa osinkotuloja. Eli yhteensä laskutussummaksi tässä tapauksessa tulisi kokonaisuudessaan 46,5 € suurin piirtein. Käytännössä mitä tämä tarkoittaa, niin tänä vuonna mä perhana pääsenkin sinne lounalle. Mä voin ottaa myös mun tyttöystävän mukaan ja mahdollisesti jättää jopa tippiä tarjoilijalle. Ei kun, en voiskaan. Kaikki raflat on tällä hetkellä kiinni koronan takia ja toisekseen kaikki osingot, mitä mä saan, niin mä ostan niillä lisää osakkeita. Eli sijoitan ne takaisin pörssiin, jotta se korolle-efekti kasvaa entisestä. Ja siitä päästäänkin seuraavaan asiaan. Elikkä maaliskuussa mä tein myöskin lisää ostoja. Ja niitä uusia osakeostoja oli esimerkiksi AT&T, Realty Income Corporation ja NRZ. Kaikkiin näihin niin pienet positiot lisäystä. Ja AT&T ja Realty Income Corporation on osinkoaristokraatteja, eli ne on viimeisen 25 vuoden aikana nostanut joka vuosi osinkoaan jonkun verran ylöspäin. Näihin sen takia, että korona on iskenyt niiden pörssikurssiin aika pahasti ja kummatkin tarjoaa tällä hetkellä historiallisia osinkoprosentteja. NRZ taas on todella korkean osingon M-rate-yhtiö, jossa tietenkin riski on myöskin huomattavasti korkeampi. Ja se riskihän realisoitui käytännössä 31.3. yhtiökokouksessa, kun ne päätti, että neljännesvuosittainen osinko per osake pudotetaan $0.5 $0.05 per osake, eli 10% aiemmasta, ainakin tämän neljänneksen ajaksi. Ja tietenkin näiden osakkeiden lisäykset tulee vaikuttamaan seuraavien kuukausien osinkoihin, eli ne tulee nousemaan verrattuna viime vuotiseen. Mutta kiitos, kun katsoit tänne asti. Jos on jotain kysyttävää, niin kommentoi, tykkää videosta ja seuraa mun kanavaa. Palataan seuraavalla videolla.